Moikka, mä oon Atta Lahti Aula LKV:ltä ja tänään mä esittelen teille täysin poikkeuksellisen kokonaisuuden Jokioisilta. Lähdetään kattoon. Tästä asunnosta löytyy 4 hyvin tilavaa makuuhuonetta. Kaikki on varustettu myöskin kiinteillä kaapistoilla. Sen lisäksi olohuone, ruokailutila, keittiö tarjoaa mukavaa avointa oleskelutilaa ja ruokailutilasta pääsee suoraan myöskin katetulle parvekkeelle. Asuinrakennuksen lisäksi tältä tontilta, mikä on yli 9000 neliöä, löytyy hallirakennus yli 200 neliöä ja siitä yli 124 neliöä on lämmintä hallitilaa, missä on ihan pelkästään mielikuvitusrajana, mitä siellä haluaa tehdä. En ole vielä yhtään timpuria nähnyt, kenelle toi tila ei riittäisi, mutta katsotaan, onko susta siihen. Tosiaan tämä yli 9004 tonttihan tarkoittaa myöskin sitä, että tämän rauhallisen pihapiirin lisäksi tähän on rakennettu täysin kolmas ulottuvuus. Eli toi uusi pihasauna, mikä on viime vuonna valmistunut, niin tarjoaa mukava kesämökkitunnelma sitten taas tonne pihapiirin lisäksi. Ja tästä löytyy kunnallistekniikka, eli tää on lyöty kunnan verkkoon, sieltä tulee vesi sisälle. Ja periaatteessa tähän sä saisit tehtyä vielä vaikka jacuzzi tai uima-altaa, ihan minkä sä itse haluut, mikä tuntuu hyvältä. Mut vaihtoehtoja riittää. Ei mitään, lähdetään vielä saunaan. Kyllä siellä on aika makoiset löylyt. Tulkaa vaikka itse testaa. Mut kiitos mun puolesta. Kiitos, että katsoit video. Mä oon Atte Lahti Aula LKV:ltä. Tervetuloa tutustumaan.